koska rinkku sopii kaikenikäisille ja kaiken tasoisille pelaajille. Täällä löytyy jokaiselle jotakin ohjelmaa ja kavereita. Koska tää on mainio yhteisö. Mä olen rinkkulainen sisko. Täällä on tosi rento meininki ja aktiivista leiditoimintaa. Tämä on minulle kuin toinen koti. Täällä on mahtava meininki. Täällä elämä on aika kivaa. Tää on mun perä. Aamukierrokset on mahtavia. Rinkussa paistaa aina aurinko. Rinkussa on kaikista coolleimmat leidit. Täällä on ihan huikea kenttä ja vielä parempaa peliseuraa. Olen pelannut täällä elämäni kierroksen ja yhä metsästän sitä samaa tulosta. Rakastan tätä paikkaa ja näitä ihmisiä. Tää on Suomen rennoin golfseura. Täällä on paljon tapahtumia ja kivoja ihmisiä. Ja täällä on kiva olla töissä. Täällä on hyvä meininki ja hyvä kenttä. Parhaassa seurassa.